Suomen Chicagon lauantai-ehtoon saa vieraita Turusta. Sekä Pelicans että TPS aloittivat kauden hyvin, mutta viimeisestä ottelusta molemmilla on alla tappio. Maalintoon aloittaa vierailija, joka osuu Jarkko Hattusen toimesta jo vajaan 2 minuutin jälkeen. Syöttäjänä Ilari Filppula. Avauserässä TPS:n ylivoima mylly toimii ja Antti Erkinjun tiskeen ollaan 2 Darcy Campbellin syötöstä. TPS:n alku lamaannuttaa Pelicansin täydellisesti. Antti Reivonen viimeistelee turkulaisten 3. osuman, kun pelattu on alle 9 minuuttia. Ja jos ylivoima toimii hyvin avauserässä, on 2. erä jo ylivoimataidetta. Hyvät naiset ja herrat, YV-ala TPS, 0-4 osuman iskee Michael Birner. Ja 5-0, kuinkas muuten, ylivoimalla Jens Kolberg. Erään 3. ja ottelun 4. TPS ylivoimaosuman viimeistelee kanukkipakki Darcy Campbell. 7-0, oikein hyvä olla. Näin tuumaa varmasti myös ylivoima maalin viimeistelevä Ville Vahalahti. Ja vielä kerran pojat, 2. erän päättää Tuomas Suomisen 0-8 osuma. Sama mies jatkaa 3. erässä. 0-9 maali syntyy sekin ylivoimalla. Pelicans saa pientä lohtua Mikko Kousan ja Samuli Suosen maaleista, mutta romahdus on lievä sana lahtelaisten kotiotteille. Loppulukemat 2-10 saa kunnian viimeistellä Joonas Järvinen. Tepsin tehomiehinä häärivät 4 pinnan Darcy Campbell ja Antti Erkinjuntti.